Jos kuuluu yksi huono ääni. No otetaan tää. Katsotaan osaako mä tätä. Ripples. Joo, eikö siis. Joo. Moi kaikille. Se on verkko. Werner. Ja ei mitään muuta. Ihan kiva, että ootte tilannut mun kanavaa. Tosi kiva tarkoitan. Autotaso. Okei. Ihan sika-autotaso. Mistä mä en tajua melkein mitään. Just. Olisitko jo hiljaa? Olisi myös vielä parempi, jos kaikki tilaa mua, jos te tilaatte mut melkein 300 000. Oh my god, käytä, oh my god. Attempt. Wow! Vaikea taso. Aha, se nopeuttu. Puppe! Sourcre amp obscure. Oh my god. Oh my god. Yes. Nope. Lataa jo musaa. Okei, koitetaan. Wow! Oh! Mami! Mami! Ah! Miksi tää häkkäili vähän? Kuka huusi? What? Se laulaa mun Noniin. Nyt lähtee. En mä tiedä. Ei lähe. Mä hyppäsin kyllä, mutta kun toi ei hypännyt. Outre Aker. Hihihihihi. Play. Ah! Mitä? Tossa oli itse tommonen. Ei lasketa, huijausta. Mahdoton taso. Mä en osaa mennä väärinpäin. Eiks mun pitää nyt hypätä tossa? Mä voin kertoa teille yhdet jutut, jos teillä on tää maksava, niin laitatte Spoky. Sitten, okei, nyt tulee tää Go About, mut se Spoky, niin siitä saa semmosen yhden hyvän tyypin. Ja tää oli joku en mä tiedä. Sitten on Lenny
Ja siitä saa sen yhden hyvän tyypin, millä mä pelasin. Sitten Gandalf Potter. Potter, ei se mikään Potter. Potter. Gandalf Potter. Joo, ja siitä sai yhden kolikon. Sitten on Robotot. En mä tiedä tää enempää. Niin sitten Spokusta sai tämän. Lennystä sai tämän. Ja nyt. Tehdäänkö semmoinen, että mä yritän vetää 3. tason. Vaikka mä oon sen läpässyt. Tai onko? En mä tiedä. Jos mä kuolen, mä heitän kännyn roskiin. Okei, mä oon läpässyt. Okei, ja mä pitää heitä roskiin tätä. Tässä tulee ehkä 3 stykki. Ja sitä mä en osaa. Voitto! Level complete. Sitten mä yritän 4. tasoa. Kutittaa! En mä pysty tähän tasoon, jos minua kutittaa. Hehehe. En oo löytänyt tota paikkaa. Ja jos tykkäsit videosta,